Terve, tässä Jaana. Täällä on nyt uudet kentät. Täällä on Nokia River ja Nokia River Rock. Uudet kotimaiset kentät täällä Kuokkalan Trackmanissa. Ja mä lähden nyt kokeilemaan tätä Nokia Riveria, mitä mä en oo pelannut luonnossa ollenkaan. Mä oon sitä Rockia pelannut. Lähdetään kattoo, miten tää sujuu. Mä laitoin itteni nyt vaan pelaamaan punaisilta, eli 4-8 naisten tiin. Vaan toi nyt tossa latailee. Tää on ihan kiva, että ne tulee ne kotimaisia kenttiä. Toi on Nokian Riveri on tosi kiva paikka. Kyllä se nyt kestää. Tosi kiva paikka Nokian Riveri, ainakin se Rock, mitä mä oon pelannut. Täytyy ensi kesänä lähteä pelaamaan sitten ihan oikeesti tää varsinainen. Ja lähdetään ykkösreijästä. Mä pelaan koko kentän tänään nyt sitten tässä yksi. Par 4 Index 16. Dogjockey vasemmalle näyttäis oleva. Ei mitään warm-upia nyt tarvi, kiitos. Mä oon jo warm-upi, tossa otin muutama lyönnin valmiiksi. Tää on taas pakkasta Jyväskylässä. Laitetaan kattoo. Sinnehän hän meni. Keskellä väylää. Täällä on vähän alamäkeä, kun juoksee noin hyvin. Se oli semmoinen vähän keskiläinen avaus. Jäi 127 metriä. Katsotaan, vähän on kylmä vielä. Otetaan pingin. Putos hyrvini. Tuonne vaan riiniä kohti. Nyt saisi tulla vähän peiliä. Tuli liian aikaisin peiliä. Sitä täällä vähän nousta tuonne ylöspäin. Joo, no se oli vähän varovainen lyönti. Ei se mitään. Täällä mennään. 24 metriä jäi. Otetaan 60. Peffa alas, vähän oikein kautta. Mennään vasemman kautta. Ja jäi yhdeksi. Mulla on tässä semmoinen systeemi, että mulla on manuaaliputti. Ja kun mä normaalisti lyön aika täältä päästä, että nyt toi video näkyy hyvin, niin mä menen puttaamaan ihan täältä lähinnä Trackmania. 5,5 metriä, vielä ylämäki. Katsotaan, kuppiin nyt vaan. Käännä! Etkä jäänyt siihen höplälle. Jäit siihen höplälle. Ja jäi viereen. Ei voi mitään. Ja se oli sitten kiinni, eli siitä tuli poki. Siitä tuli kiinni poki, eli tuohon, kun saa tuohon 2,4 metriin, niin se on aina enää sitten yksi putsi. Katsotaan nyt sitten. Nyt on par 4, 281 metriä. Vähän on bunkkeria siellä sun täällä. Ei pitäisi pahemmin haitata peliä. Katsotaan, yritetään tuohon keskelle taas. Välttää punkkaa. Nyt tuli draw pahaan paikkaan ja se on punkki. Yes.
tässä? Ei tullutkaan. Mä luulin, että se tuli ylös, mutta ei tullutkaan. Täällä se olisi palo. Ei vaan mitään. Näillä mennään. Tuli droo väärään paikkaan. 146 ja nyt jonkun verran mulla on tuossa eessä. Ja me joudun ottaa ehkä välilyönnin tai sitten en. Katsotaan spingin helppohölpini, jos se nousee sillä. Tonne kermin suuntaan. Ei lähti. Joo, se otti tuohon reunaan. No. No, se oli kokeiltava toikin. Nyt mä tiiän. Ei kun uudestaan. Nyt ollaan raffissa. Katsotaan. Elää nyt kisko. Voi Jaana! Nyt alkaisin kiskoa. Mä vaan mietin tossa, että täytyy sanoa semmonen homma, että jos et ole tämän vuoden puolella Trackmanissa vielä käynyt, niin siinä on semmonen homma, että bunkkeri sekä raffi joutuu lyömään kovempaa, eli se on vaikeutunut siitä, mitä se aikaisemmin oli. Nyt mä oon väylällä, mulla on rauta 9 kädessä. Täällä pitäisi olla carry 95 metriä. Vähällä vasurille. Ja vielä vähän kylmä. Istu! Se instahti aika nätisti. Eli pääsen puttaamaan. Se oli 93 metriä. Tuo lyönti. Nyt pääsee puttimaan. Ja nyt tähän pidempi tuommoinen sivuuttaisputti. Ajaa 10 metriä. Katsotaan. Kärkänä. Jees! Pas! Siitä vaan 10 metriä putti kuppiin. Eli se mun bunkkeri muni onneksi tossa nyt niin kuin meni. Eli tuli inholen bogi. Reikään putattu bogi. Vähän niin kuin tossa nyt auttoi tilannetta toi. Par vitonen. Eli tää on nyt helpoin väylä sitten. Par vitonen index 18. Mitähän se on? Aikaisempi tii meni johonkin. Lentää tonne jonnekin taakse, niin vaikea löytää. Ei muuta kuin raveri kouraa. Se oli vähän huono. Mutta ollaan keskellä väylää. Ei se onneksi parvi toisella ei niin haittaa, jos se ensimmäinen ei onnistu. Tuolla on toi toinen tii. Joo, sitten. 173. Mites tää on näin lyhyt? Vai femma? Onko lyhyt? Mutta kun lähdetään hyökkäämään, niin ehkä ihan pääse, mutta katsotaan. Vähän vasemmalle ehkä tosta. Kato, nyt tuli reini. Miten? Mites toi tuli? Kiva tää kolohvi. Ok, no mut kuitenkin. 37 metriä. Raffista. Tää ottaa 56 retken. 37. Olisiko se siinä? Ei oo lyhyt.
Suunta oli älyttömän hyvä, mutta oli lyhyt. 7 metriä. Joo, mä vähän tuffasin sen mattoon. Vähän tunnusin mattoon. Sitten lähtee 4. Eli nyt olisi niin kuin birdien putti. Aika lailla suora oloinen 7 metriä, nyt kun saisi vaan tuon vauhin kohille. Kiinni paari, kun siitä tuli. Jep, kiinni paari. Vaan melko index 15. Lyhyt dogleki, mutta en nyt ihan lähde. Anteeksi, ihan lähde tuonne bunkkeritteen sekaan, että kyllä mä lähden tonne ennemmin. Mä oon miten musta tuntuu, että tää on tutuuloinen? Tuleekohan sieltä sit se kalliolta alas se parkolkki? Katsotaan. Jos tulee se kalliolta alas se parkolkki, mentiin kyllä tossa tien yli. Onko mä pelannut tän? Meneekö mulla sekaisin reverit ja rokit? Se voi olla. Katsotaan. Peppasta. 107 ylämäkeä, raffi. Viisikö se rauta seiskalla? Katsotaan. Nyt pitäisi ruveta vähän lämpiä, että saa joku lähteä lyönti paremmin. Alareunaan koko ajan. Minäkin vuotaa. 30 metriä ylämäkeen. Se olisi nyt toi mun edellinen 5-6-lyönti, niin sehän oli just se. Katsotaan. Se on toi raffi on nyt ottaa kovemmin. Joo. Raffi ottaa nyt kovemmin kuin tota aikaisemmin. Nyt mäkään en muista. Se on lyötävä vähän kovempaa. Se olisi paarin putti. Nyt pitäisi saada kuppentaa. Lievä ylämäki. 4 metriä. Ihan vieressä oli. Ihan vierestä ohi, vähän pitkäksi. Joo, metrin verran, reilu metri meni ohi. Ohi, joo, voi vitsi, no se oli koki taas. Hei, onko tää nyt se? Oonko mä pelannut tän, koska tää on nyt tää lyhyt par 3 alamäki. Tai mä tiedän lyhyt ja lyhyt, mutta alamäki kuitenkin. 25 metriä alaspäin. Katsotaan, mä lähdin 6-7. Se voi olla, että mä oon sittenkin tän pelannut. Mulla on vaan se rokin pelannut.
No, kerran kun on pelannut, ei oikein muista. Lähetään. Alas. No ei huono. Vähän vasemmalla taas, niin kuin mulla aina. 6 metriä jäi lipusta. Ei huono. Hyvä 6-7. Nyt olisi pörön paikka. 6 metriä. Katsotaan. Käännä. No et sitten kääntänyt ajoissa. Voi kökkö. No pari. Kiinni pari. Ihan jäi höplälle taas. Sitten, jaha, paar vitonen, indeksi 3. Mielenkiintoista. Katsotaan, mitä tää sanoo. Nyt on vasemmalla on autti. Eli noin valkoiset viivat on auttia. Vasemmalla on autti. Tossa lyö ylämäkeä. Siinä on aika kapea. Siinä on tuommoinen raffi. Raffijutska, mutta ei auta muuta kuin sinne päin törkkästä palloa. Nyt pitää ehkä hieman avata lapaa, että ei varmasti lähde roo. Tuonne auttiin. No niin, ei muuta kuin menoksi. Oi, nyt meillä oli ihan matto. Joo. Nyt oli Hannasin varoin. Meillä oli ihan matto. Meinasin, että otan sen 6-7, millä lähen tosta, ja enkä sitten ottanut kuitenkaan. Ja nyt otan sen 6-7. Voihan video. Ei voi muuta syyttää kuin itteensä kuin munien. Kovaa ylämäki, raffi. Sitten 4 metriä pitää saada, että saa yhdellä putilla sitten. Eli se olisi paarin. Tää on nyt pörön putti. 14 metriä. Vievä alamäki. Käydä täällä, vaihtaa mailaa putterista vaikka pitchiin ja sitten takaisin putteriin. Ja nyt pitäisi taas toimia.
kökkis. Mä menin vielä foreille, eli frinkelle, mutta mä silti puttaa tosta. Mä vaihan putteri. Voihan vitsi, joo. Viis, miten se oli noin? Siinä oli niin kova alamäki sitten. Nyt on lievä ylämäki. Kuppi. Mene. Oi, hyvin nimetty sä kääntyy. Oi, kökkö, nyt tuli 3 putin pois. Ei voi mitään. Joo, 3 putin pois. Voihan mennä. Sitten par 3, index 12 ja matkaa on 128 metriä. Nyt toi pingin kutonen meni vähän pitkäksi. Jos kun mä katson rauta kutosen, se on aina kun tulee tämmöinen uusi kenttä, niin näissä eri kentissä pallo lentää eri tavalla. Eli joissain lentää paremmin, joissain huonommin. Eikö sitä oikeastaan tiedä muuta kuin testaamalla? Vasen. Kökkö. Nyt mä liikaa nippaan olkapäätä ja huono lyönti muuten. Ähy. Liikaa nippailen olkapäätä. 13 metriä, nyt on 8 chippi. Rautakasin. Missä mun rautakasi? Tää on rautasiiska. Ai se on täällä. Rautakasin chip. Putki chippi. On raffissa. 13. Onko kova? Mene! Ei ihan mennyt kuppiin. Menikö yli kinnirajaa? Meni. Voihan kippis, kokkelis. Sitten putataan. Täällä näköjään nyt juoksee nää kriivit. Aika nopsakaan. Ei, se ei käännä voinkaan. Joo. Voi vitsi. Olis pitänyt panna enemmän kuppia kohti. Taas se meni yli. Mitä? Miten täällä on nyt näin nopeet kriimit? Voihan video. Ei käännä. Kuppia kohti enemmän, Jaana. Voi vitsi, tää meni ihan huonosti. Tuplavoks. No niin. Nyt pitäis pöröä saada aikaiseksi. Ahaa, nyt on vettä. Paan nelppu, indeks 9. Katsotaas missä se vesi on. Sehän on tossa. Joo. No, ei muuta kuin sinne suuntaan. Keskellä rannalla ollaan 99 metriä, metri ylämäkeä. Se olisi nyt Jopahan mulla toi rauta ysinäitsi. Otetaan rautakaski. Katsotaan, siinä on toi bunkkeri eessä, että siellä takana on tilaa. Takana näyttäisi olevan tilaa. Vähän lapaa aluksi.
Jes, mene, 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 mene. Voi vitsi, jäi 10 senttiä kiinni rajasta. Siinä se olisi tullut se pörö. Vaan kun ei nyt tullut. En mä en muista yhtään tuota tuultakaan kattoo, se on vähän niin kuin tuultakin pelissä. Vähän niin kuin laita vastaan, kun olisi tullut tossa. 2,5 metriä. Ei muuta kuin kohti. Eikä! Enemmän orkeilijaa. Miksi mä vien tuonne tähän vasuurille? Paari kuitenkin. Joo, mutta hitsi! 10 settistä jäi kiinni, ettei tullut pörry. Ähy. Sitten ole 9. Rakjati vasemmalle. Nyt ei ollut kauhean hyvää, lähti vähän käärmeen tappaja. Joo. Voi kökkis. Yritin vähän liikaa. Ei se mitään. Anna mennä. Aina kun tiikin lähtee eteenpäin, niin tietää, että oli vähän peffasta lyönti. 153. 6 metriä ylämäkeen. Aha. Otetaan 6-7. Sillä on bunkkeria ja kaikkea, mutta ei se mitään. Tähän lähtee teillä. Joo, nyt ei lennä. Mites mä nyt lyön sille? No ei se mitään. Kova oli ylämäkiinkin. Ja otetaan 60 raffista vielä ylämäkiin. No. Mitä tapahtuu? Se joskus vähän tulee jälkijunassa, mutta nyt taitaa olla niin, että se ei vaan ottanut sitä. No niin, 24 metriä. Istu! Voi 20 senttiä meni yli. 20 senttiä kimiä ja yli. Pääsee puttimaan. Tämmöset kauhean juoksevat putit. Katsotaan. Eikä. Nyt meni pitkäksi. Voi hitto. Anteeksi. Joo. Sehän meni kauemmas. Eikä katsonut yhtään, oliko siinä kovaa alamäki. No siinähän oli. Voi Jaana, nyt ei putti kule. Ihan vierestä taas. Se oli huono. Se oli tosi huono. Taas tuli tuplapokki. Ihan helpolla väylällä. Vaan nelonen indeks ykkönen, eli nyt on vaikein väylä. Siellä on vettä. Mitä tuolla on joku
Siinä on bunkkeri tossa. Mikä tää on? Onks tää, tää on puu? Katsotaan. Mitenhän tää kannattais pelata? Nyt en tiedä ihan tarkkaan. Muuta kun sinne vaan, nyt vois tulla vähän roota sitten. Vähän vapaa kiinni. Tuli pro, mutta eläme bunkkeri pro. Olisinko osannut paremmin muuten tätä pelata? Jos meni tuosta bunkkeri ja puun välistä. Puu on tossa. Aivan loistava. Oli hyvä avaus. Tuli draw. Mitäs sitten meillä on? 157 jäi, aika pitkä väylä. On bunkkeria ja vettä. Ei muuta kuin lähdetään kattoon. Vähän vasemman kautta tuonne ehkä. Pikkasen voi mennä bunkkeriin päin. Ei nää raiveria ota, piti ottaa 7. Se. Nyt sitten 14 metrin raffista tai chipata kasilla. Nyt on vielä yläpi. Katsotaan. Nyt pitäisi saada pinni rajalle. Istu. Moi. Ei, nyt mä lyön liian kovaa. Hän juoksee niin paljon näköjään. Joo. Mun täytyy vaihtaa 9 chippi mailla. Chippimailla täytyy vaihtaa 9. Se meni just niin kuin tuplamatkan, kun olisi pitänyt. Vaihdetaan tuota 9 chippimailla. Nyt on kyllä vähän ylämäkin, mutta siltikin. Katsotaan. Joo. Istu. Ei, siis juokse. Pitääkö ottaa pitchi? On pitää varmaan ottaa pitsi chippimailaksi. Miten nää juoksee näin kauheasti? Tossakin oli mukaan ylämäki. Nyt ei taas putti. Joo, olipas. Olipas liukas kerni. Stimppi oli joku 8 nyt tässä. Oli väärät mailat kädessä. Ole 11, vaan melkku. Siellä on nyt vettä. Siellä on nyt vettä. Siellä on nyt mun droon kohdalla just tossa. Eli jos mä lyönkin tonne. Mm.
pitkä, mutta pitäis olla melko tarkka, jos ei nyt tuu just semmonen paha roo. Jäi onneks tohon raffiin. Voi vitsi, joo. Sitten jäi 150 metriä. Ai se on penalti area, mutta se on niinku raffi. Täh. Mut eihän se oo vedessä. Olipas hölmö. Sitten saa sen kuitenkin siitä lyödä. Vaikka se meni punaiselle, mutta se ei ole vedessä. Eli nyt tuli rankut. Vai tuliko? Kakkoslyönti ja se näyttää. Nytpäs oli jännä. Tääpäs oli jännä. 134. Vaihdetaan se vähän maailmaa. Raffi. 5 metriä alamäkeen sen putoone. Hyrpidi putoone. Katsotaas miten tää menee. Käännä. Mitta oli aika hyvä. 2,3 metriä, eli siis sehän meni kiinni. Jees, kiinni pöyli. Eli se, vaikka se oli vaikka siinä oli, että siis penalti ja joutui ottaa dropin, kun se ei mennyt veteen, niin se ei laskenut sitä rankkua. Olipas jännä homma. Sitten 253 vaan nelkku. Lähdetään katsomaan. Ei muuta kuin avausta peliin. Joo, mielenkiintoinen. Tää on punaisilta ihan lyhyt. Saatan seuraava kerran, kun tullaan kaverin kanssa lauantaina, niin mä voisin pelata vähän taaempaa. Katsoo minkälainen se on sieltä. No voi, menit sitten rahviin. Kuoli siihen. 5 metriä mä oon raffissa. Nyt ei tiedä yhtään noista kriinimuodoista. 105 metriä, 1,5 metriä ylämäkeä. Katsotaan rautakassi. Jos jää vähän lyhyeksi, niin ei haittaa. Se ei ollut hyvä. Sä et ihan kärkeä. Se on punkka. Eikä jaksa edes sinne asti. Joo. Ihan oli kärkeä. Mulla oli pallo liian lähellä reunaa. Mä en päässyt oikein kunnolla lyömään. Voi voi. Sitten. 26 metriä. Otetaan 60. 26. Olisiko se tossa? Lyhyt. Pikkasen lyhyt. Mutta just kiinirajalla. Eli se oli paari. Vähän rupee tarkentumaan noi lähestymisvetket. Hyvä. Pari vitonen, indeksi vitonen.
Mikäs tää on? Mikäs tää on? Mitäs täällä tapahtuu? Mikäs takia se heittää tosta, kun voi lyödä tonne? Joo. Ei muuta kuin menossa. Viipa mennyt tänne taakse. Ei, nyt mä taas teen sen, että mä vedän liian nopeasti. Joo. Sehän oli surkea huono esitys. Sehän oli siis niinku... ihan peffasta. Miksi mä munin kaikki nämä pari vitoset? Mä yritän lyödä sitä yli 200 metriä koko ajan. Ja sit mä lyön liian kovaa. Ja mä lyön alaspäin. Ja se ei lähde mihinkään. Onks jollakulla muulla samaa? Ongelma. Vetääs tonne taas. Tämä on vesi-asema. Raffi, mennä! Mennä, juokse, että tulee kemmin näkyviin. Juokse! Siellä on eessä. Tuossa se olisi se suunta. No joo, kiva. Kiva, kun ei näe yhtään, missä on. 73 metriä. Tiedättekö te, että tässä voi tehdä tälle? Vetää vähän tuosta ylös. Drone view. Eli mä tajan olla ton puska etupuolella, koska se kuvaa 73 metriä. Se olisi niinku 4-2. Katsotaan. Neljä kasi. Siinä lyhyys. Siinä oli sitten jotain vähän edessä. Tai raffi iso tai jotain muuta, mutta ei se mitään. Vielä mennään. 60 bunkkerista, kuten normaalistikin. 21 metriä. Neljäsosa lisää voimaa. Menee! Oi, kun mä jätin lyhyeksi taas. Enemmän. Joo, jäi. Joku kuttaa. Voi kykkö. Kykkis, kun ennen lensi paljon paremmin bunkkerista. Nyt joutuu lyömään tosi paljon kovempaa. Ei muista hitsi vaikka niinku sanoo, mutta nyt suoraan kuppiin. Pokin pelastus. Ihan vierestä taas. Voi kökkis. Tuliko taas tulta? Joo, tuli tuppa. Mulla on teille kauhean hyvin. Ähy. Aha. Vaan näppu indeks kakkonen, eli onko se nyt sitten dogleti tuonne vasemmalle?
Ei kun siis anteeksi oikealle, on. Liikaa ja sitten yrittää hannailla ja nyt ei niinku ihan me putkeen. 134 metriä, 3 metriä ylämäkeen. Mulla on siellä takana tilaa. Taas, että olisinpa ottanut kutosen. Miksi Jaana? Miksi sä teet tämmöstä? Sitten mä löin ihan kärkeä, kun mä yritin hannailla taas, kun mä tiesin, että se on liian pitkä. Miksi ihminen on niin tyhmä? Miksi tyhmästä Jaanasta kärsii koko polvi? Noin, 4 metriä. Tammikuun lopussa pääsee onneksi joka päivä pelaamaan. Saa nähdä, tuleeko lähipeli kuntoon. Nyt tuntuu, että se ei ole. Lähipeli ei ole oikein tikissä. Lyhyys. Oliko sinä nyt ylämäki? Voi itku. Oi. No ei se tässä ollut tuuli. Jaha, mikäs nyt on? Ole 15.3, eli tää nyt on ihan tämmönen peltoväylä. 146, lievä alamäki. Se olisi niin kuin pingin neuvo sitten. Vasen. Oi kikkelis kokkelis! Aina tuolla raffisessa puolee sinne. Joo, muuten juoksis. Miks mä en nyt vedän tuonne vasuriin? No, pääsee koko ajan reenaamaan 60. 24 metriä. Lähetään lyhyeksi. No niin, nyt. Joo, hyvä. Tos. Nyt ei jäänyt lyhyeksi. Hyvä. Os. Se oli paari. Joo. Myyhän sitä palloa. Myyhän ja takuutella. Ole 16. Vaan ne jotku. Indeks 8. Hyvä näki. Autti oikealla. Se on vasta oikeastaan varmaan mäen jälkeen. Ei, nyt mä vielä tuonne
koko ajan. Mä vedän ihan päälle. Miksi? Miksi? Tähtiin! Lyö tähtiin! Elää tänne. Lyö tähtiin. Suoraan ylös. Mulla on aina olkapää kipeä. Se voi olla, että mä varon sitä ja vasen käsi vie enemmän. Ei se mitään, tonne vaan. Pääsee puttimaan. Nyt pitäisi saada kuppiin ja pöydin. Nyt olisi pöydin paikka. Käännä. Ei se käännä. Voi itku. Ei se käännä vasta reijän jälkeen. Kökkö. No vaari kuitenkin. Ja hankko vettä ees. Vaari vitonen. Olis tuonne veteen on. Eli ei pässä kuin tohon yllä. Vähän olisi saanut vielä lyödä, mutta ei se mitään. Mieluummin näin päin. Mieluummin näin päin. Siinä oli ylämäkeä. Sitten vaan puu seiskaa tuonne. En mä muista tätä takaa-ysiä. Se oli se ylämäki kuitenkin vielä. No. Sitten jäi 113 ylämäkeen. 107. Tuuli. 8 metriä. Otetaan tuota pitchin kiinni. Nyt ettei mene pitkäksi. Siis miten se juoksee noin kauheasti?
mulla on nämä chipit nyt yleensä aivan hyviä ja tarkkoja ja nyt ei oo. Eli tässä täytyy vähän eri tavalla ruveta. Täytyy vaan ottaa pikku vettä käteen ja chipata niillä. Ei. Eläviä. Siis eihän tää nyt oo tottakaan. Eihän tää nyt oo tosikaan. Yhtä kauas. Ei siis. Tää on ihan naurettavaa. Ei tässä, tässä ei ole mitään jälkeä. Tämmöisessä pukkihommassa. No niin, ja sit se jää lyhyessä. 3 minuuttia. Kiva. Oi Jeesus! Tuplapoki, siis kyllä 3 puttia kun tulee, niin ei paljon muuta voi. No niin, viimeinen reikä tällä videolla. Vaan 3 ja tommonen vesi. En mä kyllä muista tätä yhtään. 91. Takana on tilaa, vaikka menee vähän pitkäksi. Nyt lähti oikein. Mulla oli lapa liikaa varmaan auki. Oi mikä karsee! Mikä toi oli? Aha, se on vasta tuuli kovaa tuolta. Voi shit, miksi mä en muista katsoa tuota tuulta? Itse laitoin tuulen päälle. Miksi mä en muista katsoa tuota tuulta? Sehän painoi se aivan täysin alas. Voihan video. Metriä. Nyt siellä on tuuli edelleen ja sitten tuo vastaan tuolta tulee tuolta kuvitalon takaa. Tämä on raffissa. Mä en katso pitchillä, mutta täytyy nyt lähteä vasemman kautta. Vapaa kiinni ja tuulta päin. Kyllä se painaa, siis kyllä se muuten nyt painaa alas. Se olisi pitänyt ottaa tuo 9 taas. Tämähän olikin jännä. Joo, ei se mitään. Roppia peli. Roppia. Röppiä vaan. Nyt otetaan tää pitchi sitten. Joo, kyllä toi tuuli painaa tosi paljon nyt, vaikka niin kuin ei näyttäisi, että sitä on niin hirveästi, mutta 3,2 mailia sekunnissa. Yritä liikaa se kilteessä. Kauhea duffipatka. Duffipatka! Keskityy. Keskity, viimeinen reikä, mutta silti pelataan. No niin. Kato, kun painaa. Painaa. Joo, painaa ja kääntää. Kyllä muuten tuuli vaikutti hirveesti. Kävi 60 metriä, mulla normaalisti 80 metriä pitchillä kävi. Ainakin 80. Et oli kovaa tuuli tossa. Tää nyt meni vähän peffalteen. Tupla. Paari meni jo. Et sitten antanut sitä viimeistäkään. Joo. Tämä vähän pilaa sitä viimeinen. Viimeinen reikä oli tosiaan toi tuuli oli semmonen, että mä en ottanut yhtään huomioon ensin.
20 metriä jäi lyhyeksi. Eli 92 lyöntiä. Mulla on OCP-7 tässä. 92 lyöntiä, siis ähy. Mutta ei se mitään. Hei, Nokia River Golfi. Pelatkaa paremmin. Moi, Kuokkalasta sanoo Jaana. Kiitos kun jaksoit katsoa.